Huipputukeva silityslauta, jossa on erittäin leveä ovaalin muotoinen silitystaso, jonka ansiosta voit käyttää päädystä kapeampaa lautaa molemmilta puolilta. Voit silittää myös istuma-asennossa. Voit jättää silitysraudan laudalle, sillä siinä on kuumuuden kestävä laskualusta, joka varmistaa, ettei tyylikkääseen päälliseen jää ruskeita jälkiä. Fiksussa silityslaudassa on turvalukitus, joka varmistaa, ettei lauta taitu vahingossa kasaan. Tämä ominaisuus on erityisen tärkeä, jos taloudessa on pieniä lapsia. Myös rungon lukko estää silityslautaa taittumasta auki tahattomasti. Silitystason koko leveimmältä kohdalta on 135 x 45 cm. Leveä työskentelytaso tekee silittämisestä helppoa. Työskentelykorkeus on portaattomasti säädettävissä 61 ja 102 cm välille. Päällinen on aina sopivan kireäksi säädetty ja juuri oikean kokoinen, ja saatavilla on myös erittäin tyylikkäitä vaihtopäällisiä.